aloitetaan kesäkauden avaus tämmöisellä mukavalla hetkellä, että seura on saamassa hetken kuluttua uuden linja-auton kokoelmaan tuossa teidän takana olevan kapussin. Ja voisin muutamalla sanalla kertoa vähän tästä vaiheesta, miten tähän on päädytty. Elikkä Lehtosentimon kanssa mietittiin tuossa jo pitkin aikaa sitä, että on meistä surku, että kapussia ei ole jäljellä kovin paljon, että kun ne on järjestelmällisesti kaikki poistunut ajon jälkeen, niin sitten tuonne purkuun nämä autot, ja sitä mietittiin ja pähkäiltiin tuossa. Ja nyt sitten varsinkin kun se uutinen tuli koritehtaan loppumisesta, niin ajateltiin, että nyt on aika, jolloin aiheesta voisi jälleen kerran keskustella. Ja niistä asiaa ruvettiin miettimään ja olemaan yhteydessä tuonne Lahteen siitä asiasta, ja Timo kävi neuvonpitoa liikenneneuvosmartti Tommolan kanssa aiheesta, ja olimme melko varmoja sinne mennessä, että tämä homma ei välttämättä onnistu, koska aikaisemmin vähän on ollut suhtautuminen semmoinen, että muista autoista on ollut helpompi keskustella, mutta nämä ovat olleet vähän semmosia, että ei nyt välttämättä niin ole aiheellista tallettaa, kohtelias vastaus, mutta nyt homma menikin sitten ihan toisella tavalla, että keskustelun jälkeen päästiin aika pian siihen vaiheeseen, että tämmöinen voisi olla mahdollista. Ja näin siinä sitten kävi siinä hommassa, että ruvettiin miettimään sitä asiaa sen jälkeen, että mikä on mahdollisesti se yksilö, mikä näistä on ja sitten tätä kartoitettiin tätä tilannetta ja sitten todettiin vaiheen jälkeen, kun katsottiin, niin että tämä kyseinen yksilö on todennäköisesti se, mikä olisi niin kuin nyt kaikilta osittain semmoinen auto, joka olisi meistä se säilyttämisen arvoinen yksi. Ja minusta henkilökohtaisesti ja varmasti muistakin, niin minusta tämmöisen auton säilyttäminen on tärkeää, että myös sitä mietittiin niitä perusteita tähän asiaan. Niin yksi on se, että on ensinnäkin suomalainen automerkki. Niitä on koskaan liikaa niitä suomalaisia automerkkejä. Sitten kysymyksessä on vielä suomalainen linja-auto. Niitäkin on aika vähän niitä linja-autoja, suomalaisia linja-autoja. Sitten varsinkin autoja, jotka on omaa suunnittelemia, omaa valmistamia ja ennen kaikkea aika lailla niin kuin monessa mielessä jopa omaa keksimiä versioita. Niin minusta semmoisen idean säilyttäminen niin oli hyvin tärkeä siinä mielessä, että minusta se on kunnioitus jopa sitä työtä kohtaan, mitä suunnittelussa, koritehtaalla, huollossa, korjauksessa, kuljettajat ja muut on tehnyt näillä autoilla töitä. Niin minä ainakin henkilökohtaisesti ajattelen, että tämä on kaikkien näiden asioiden kannalta niin tärkeä säilytettävä jälkipolville sen takia, että voidaan joskus sanoa huonona lama-aikanakin, että on sitä osattu Suomessakin. Että kyllä minusta tähän kestää rinnalle tuo tällä iällä, tällä ajokilometrimäärällä vastaavia autoja, niin ehkä viiva alle jäisi paljon huonommat eväät, mitä tällä hetkellä lähes 25 vuoden ja 2,8 miljoonaa ajokilometrin jälkeen tässä on. Näin. Tästä projektista ehdottomasti täytyy antaa kiitosta liikenneneuvosmartti Tommolalle, kuten myös toimitusjohtajalle Antti Norlinille ja tekniselle johtajalle Jouko Nykäselle. Ja sitten tietysti Kuopion liikenteen puolella Sandi Rikulle toimitusjohtajalle, Kohvakan Raimolle ja Sallisen Petterille korjaamopäällikölle. Ja unohtamatta ketään muita, ketkä tässä projektissa on ollut, koska on saanut yllättävän paljon tukea ja positiivista ajattelutapaa niin korjaamalla kuin täällä muualla se, että tämmöinen auto on säilynyt. Että on tuntunut aika hyvällä nyt muutaman viikon jälkeen, kun on tullut kommenttia, että on se vaan hyvä, että saitte sen jää. Se homma. Että se on niin kannustanut tätä hommaa viemään niin eteenpäin. Minusta tässä on nyt kiitos sitten siitä. Minulla on ilo ja kunnia luovuttaa tämä lahjakirja tästä autosta seuran käyttöön ja seuralle ja toivotan, että tästä on iloa sitten jatkossakin ja varsinkin meille sitten on iloa, että tällainen auto säilytetään ja on näitä kymmeniä vuosia ajeltu, niin haikein meidän tietysti tämä aikaa miettii taas jotain, mutta maailma muuttuu ja niin kuin tästä piha-alueesta näkyy, niin muutoksen tuulet on vahvat. Mutta
toivon tosiaan Kuopion liikenteen puolesta ja tietysti Juttumaan puolesta, kun laajakirja, niin onnea ja menestystä uuden hankinnan suhteen. Kiitos.